Tervetuloa mukaan 20 minuutin kestoiseen tuolijumppaan, missä me kohotetaan hieman sykettä, tehdään lihaskuntoliikkeitä sekä liikkuvuusharjoittelua. Minun nimi on Neppi ja olen fysioterapeutti ja ohjailen seuraavaksi sinulle tämän lyhyen tuolijumpan. Mutta aloitellaan sitten päiväharjoitusta tästä näin. Ojennat selkää suoraksi ja tuut istumaan siihen tuoli etureunalle. Tehdään ensin lyhyt alkuverryttely. Pyörität sieltä ensin hartioita taaksepäin. Kädet roikkuu siellä rennosti. Muutamat pyöräytykset taakse ja sitten takaa eteenpäin. Otetaan samalla jalkojen liikettä sitten sinne mukaan, lähet jaloilla marssimaan. Pientä polven nostoa sieltä vuorotahtiin. Hyvä. Päästä kädet rennoksi sinne sivulle, ravisuttelet oikein sormenpäitä myöden. Ja sitten lähdetään nostamaan polvea vähän reippaammassa tahdissa sinne ylös. Marssia siinä paikallaan. Tarkista, ojenna selkää vähän suoremmaksi, että on semmoinen hyvä ryhdikäs asento. Tuo kädet sinne syliin ja sitten astutaan jalat auki ja yhteen. Auki molemmat jalat ja sitten yhteen. Eli auki, auki, yhteen ja yhteen. Ja sieltä kun löytyy sitten hyvä rytmi, niin voit vähän nopeammassa tahdissa tehdä. Muutamat askelukset vielä. Noin, pysäytä jalat sitten sinne paikalleen. Voit tuoda vähän jalkoja auki ja sieltä kurotetaan ristiin ja takaisin. Nyt hidastetaan liikettä, kurota mahdollisimman pitkälle. Kättä sinne etuviistoon. Pieni pysähdys siellä venytyksessä ja takaisin. Jos siellä selän, lapaluun, olkapään takana saat tuntumaan venytystä, niin hyvä. Saadaan sinne pituutta kädelle. Noin, vielä kerran toiselle puolelle. Venytys ja alas. Sitten tuot jalkoja lähemmäs toisia ja sieltä ojennetaan polvea suoraksi. Vuorotellen polven ojennus. Vähän hitaammassa tahdissa taas pysäytetään se jalka suoraksi sinne hetkeksi aikaa. Suoraksi ja takaisin alas. Ojennus ja alas. Kiinnitä huomiota taas. Voit vähän koittaa työntää sieltä ristiselkää suoremmaksi, ettei olla ihan takakenossa. Ja jalan ei todellakaan tarvitse nyt nousta kauhean, koittaa nostaa mihinkään ylös, vaan se, että ojennat polvea mahdollisimman suoraksi. Vielä muutama ojennus. Hyvä. Ja sitten jätetään jalat sinne lattialle ja sieltä kantapäiden ja varpaiden nostoja. Kantapäät ja varpaat sieltä liikkeelle. Tuo kädet viereen tänne roikkumaan ja sieltä sitten aina kun kantapäät nousee ylös, niin koukistat käsiä. Ja sitten kun kädet tulee sinne suoraksi, niin viet niitä vähän tänne kylkien ohi taakse. Eli silloin kun ne varpaat on ylhäällä, niin kädet tulee tänne taakse. Hyvä. Muutamat kerrat vielä. Noin. Sitten vaihdetaankin siitä. Pientä alkuverryttelyä tuli tässä tehtyä, niin vaihdetaan sitten vähän nopeampaa tahtiin. Me lähdetään tässä pikkusen nopeuttamaan rytmiä ja vähän koitetaan saada sitä sykettä kohoamaan. Eli nyt te lähdet marssimaan sieltä nopeammassa tahdissa, polvi nousee ylöspäin. Ja sitten me nostetaan kättä vähän yläviistoon. Eli sieltä vuorotellen yläviistoon. Nyt te polvi jää vähän sinne ilmaan. Polven nosto ja käden ojennus. Jos olkapäässä on kipuja tai siellä jotain kolotusta, niin tee sitten vähän sinne matalemmalle se käden ojennus. Mutta jos olkapää antaa myöden, niin voit tehdä sen sinne ylöspäin. Hyvä. Sitten pysähdys, jalat ensin yhteen. Sitten nostetaan jalkoja auki ja vähän kurotetaan sinne alas. Ja sitten taas jalat yhteen. Eli jalat auki ja kurotus alaviistoon. Kuulostele miltä liike tuntuu siellä selässä. Hae semmonen rytmi,
mikä tuntuu sopivalta sinne selälle. Jos alaspäin taivutus ei ole oikein hyvä, niin voit tehdä sen kurotuksen tänne eteenpäin. Eli jalat auki, kurotus joko sinne eteen tai vähän sinne alaspäin. Ja taas, jos sieltä se liike tuntuu ja alkaa kroppa vähitellen heräämään tähän päiväharjoitukseen, niin voit vähän nopeuttaa sitä tahtia. Hyvä. Ja sitten pysähdys, jalat jää paikalle, kädet tänne eteen ja nyrkin iskuja. Vuorotellen isketään, käsi ojentuu sinne eteen, pientä kiertoliikettä tulee sieltä selkärankaan tätä tehdessä. Hyvä. Ja sitten takaisin marssiin. Tehdään vielä toinen nopea kierros. Sieltä ensin marssia, nopeuta vähän marssia. Voit ottaa tuolin reunasta kiinni. Kokeilla vähän sieltä. Jaloilla sipsuttaa nopeammassa tahdissa. Hyvä. Sitten polven nostoa. Ja sieltä joko se sinne käsi etuviistoon nousu tai sitten ihan sinne ylös. Sieltä napakka ojennus, mikä ikinä se korkeus onkaan. Hyvä. Pysäytä jalat. Sitten jalkoja auki ja kurotus sinne eteenpäin tai alaviistoon. Kurotus jompaa kumpaa. Tai sitten jos haluaa, niin voi vaikka vähän vaihdella sitä, että kurottaa, kumartaa sinne aina pari kertaa alaspäin ja sitten sinne eteenpäin. Hyvä. Ja sitten pysäytä jalat paikalle ja nyrki-iskuja eteenpäin. Noin. Hyvä. Sitten heilauta käsiä eteen ja taaksepäin. Hengitä syvää sisään. Ja puhallus ulos. Hengitys sisään. Päästä kädet rennoksi sinne syliin. Ja puhallus ulos. Noin. Siinä tuli vähän sykettä kohotettua. Jatketaan sitten seuraavaksi sieltä kuminauhan kanssa. Jos sinulta löytyy, niin ota kumppari sieltä. Tämmönen leveä kuminauha on hyvä useimmissa näissä kuminauhaliikkeissä, mitä ohjailen täällä. Tuo jalat ihan vierekkäin yhteen ja sitten kuminauha sieltä reisien ympäri ja laitat sen vähän ristiin tästä päältä. Siirrytään istumaan siihen tuoli etureunalle. Voit pyöräyttää kuminauhan käsien ympäri, jos tuntuu, että sillä tavalla saat siitä paremmin pidettyä sen otteen. Ja sieltä liikkeenä jalan nostoa sivulle ja takaisin viereen. Rauhallisessa tahdissa lähdetään tekemään liikettä. Sieltä nyt ajatuksena tarkista se, että polvi ja nilkka pysyisi siellä samassa linjassa. Eli ei tehdä tämmöistä, koiteta varpaalla mahdollisimman pitkälle viedä sitä varvasta, vaan ajatukset on, että lonkan loitonnus, polvea sinne mahdollisimman ulos. Ja nyt voit tarkistaa sitä kuminauhan tiukkuutta. Eli jos tuntuu, että se on ihan liian tiukka, että et saa ollenkaan sitä jalkaa nostettua sinne sivulle, niin löysytä ihan vähän. Tavoitteena olisi se, että saadaan siitä kuminauhasta sitä vastusta tähän liikkeeseen, niin että siellä lonkan ulkosyrjissä pakaralihakset joutuu tekemään töitä vähän enemmän. Hyvä. Vielä muutama kerta. Näin. Hyvä. Sitten seis, jätetään ne jalat siihen paikalle ja irrotetaan kuminauha. Ja otetaan nyt kuminauhasta, pyöräytetään se käsien ympäri. Ja tehdään seuraavaksi, se voi olla semmoinen hartioiden levyinen ote siinä kumpparissa. Voit kokeilla sitä tuossa, että miltä se tuntuu. Eli nyt hartiat rentoina, selkä suorana. Vedytetään kuminauhaa tänne auki ja takaisin yhteen. Kädet on siellä alaviistossa.
Eli nyt voit kokeilla, että kumpparin kanssa on se hyvä puoli, että sitä saa aina siellä vähäset löysytettyä tai kiristettyä. Tavoitteena olisi se, että saisit niitä käsiä sinne mahdollisimman pitkälle tänne sivulle. Eli se kuminauhan vastustuskohta tulee, ei välttämättä täältä ihan edestä. Ja kun vedät niitä käsiä, venytät sitä kuminauhaa pitkäksi ja käsiä sinne sivulle, niin samalla vähän vedät niitä lapaluita yhteen siellä, varsinkin siinä asennossa, kun kädet on täällä pitkällä. Hyvä, vielä kerran. Auki ja yhteen, noin. Päästä kuminauha siihen polvien päälle, ravisuttele käsiä. Meillä on 3. lihaskuntoliike, mikä me tehdään tässä meidän tuolijumpassa. Ja siinä taas me pyöräytetään se kuminauha sinne käsien ympäri. Nyt me tuodaan jalat siihen yhteen. Mä käännynkin toistepäin vähän, niin näet ehkä paremmin liikkeen. Jalat yhdessä, polvet koukussa. Kuminauha siihen reisien päälle, tehdään vatsalihasrutistusta. Ja nyt painetaan kuminauhaa, mennään tälleen kumaraan ja takaisin ylös. Ja nyt on ajatuksena siis se, että kädet pysyis suorana, kyynärpäät suorana, eli me ei pumpata täällä käsiä koukkuun ja suoraksi, vaan se kumarusliike tulee sieltä vatsasta, keskivartalosta. Selän vatsalihakset tekee töitä ja kädet on suorana, olkapäät tiukkoina. Meet siihen saakka, mikä tuntuu hyvältä. Ja jos haluat ottaa hengityksen mukaan rytmiin, niin puhavat ulos samalla, kun meet tänne alaspäin. Hyvä. Koitetaan pitää semmoinen rauhallinen tahti. Tehdään vielä pari kertaa tämä liike. Ja sitten me tehdään toinen kierros näitä 3 lihaskuntaliikettä. Hyvä. Ja sitten seis. Ja sitten taas voit ottaa kuminauhan pois sieltä irti käsistä. Pyöräytetään se sinne jalkojen ympärille. Ja tuli se ensimmäinen liike, eli lonkan loitonnusta. Jalat on ensin siellä tiukassa paketissa ja sitten tulee nosto sivulle ja takaisin. Sivulle ja takaisin todellakin. Polvi ja nilkka on samassa linjassa, koska silloin justiinsa, jos me koitetaan vaan siellä varpaalla viedä sitä jalkaa mahdollisimman pitkälle, niin sitten se lonkasta ei sitä loitonnussuunnan liikettä tule välttämättä juurikaan. Eli tavoitteena todellakin sieltä saada sivulle vietyä mahdollisimman pitkälle. Ja myös tässä, kun palautat sitä jalkaa takaisin, niin koita tietoisesti vähän jarruttaa sitä liikettä, että älä anna sen kuminauhan vetää sitä jalkaa takaisin ihan holtittomasti. Hyvä. Sivulle ja takaisin. Vielä on muutamat toistot jäljellä. Ja sitten meillä tuli uudestaan se kuminauhan venytys sinne sivulle. Noin, hyvä. Otetaan kuminauha sieltä pois. Vähän voi ravisutella, taputella jalkoja. Ja otetaan kuminauhasta se hartioiden levyinen ote. Pyöräytät. Tässä on hyvä pyöräyttää se kuminauha sinne kämmenen ympärille ja sillä tavalla saada se hyvä ote. Hartiat rentoina, kädet siellä alaviistossa. Venytys auki ja takaisin yhteen. Auki ja yhteen. Tässä myös kiinnitä hieman huomiota sinne ranteisiin, että ranteisiin ei tulisi samalla kun venytät, niin ranteet ei kääntyisi sisäänpäin. Eli ranteet olisi sillä tavalla napakoina. Sillä tavalla saadaan vähän sitä asentoa pidettyä kanssa, jos siellä ranteissa on vaikka kipuja, niin ei sitten kipeytetä niitä ranteita entisestään. Kiinnitetään huomiota, että se asento pysyy siellä hyvänä. Noin, vielä 2 kertaa. Avaus ja takaisin. Ja viimeinen. Noin, hyvä.
hengittelet rauhallisesti, vähän ravisuttelet käsiä ja sitten tehdään se vatsalihasliike, kumarrusliike sieltä sitten vielä viimeisenä kuminauhaliikkeenä tänään. Kumppari sinne taas käsiin, jalat yhdessä, polvet koukussa ja sieltä kumarrus eteen ja takaisin ylös. Tarkista, että ne kyynärpäät pysyy samassa asennossa koko ajan ja tämän syvyyden voit hyvin mallata. Ei tarvitse mennä kaksin kerroin ja tietenkin huomioit sen, että miltä liike tuntuu siellä selän puolella, ettei kipua tule. Olkapäistä, kyynärpäistä, kädet on semmoiset oikein napakat ja suorat. Sieltä ei mikään nivel anna periksi tässä näin, kun me kumarrutaan eteenpäin. Vielä 2 kertaa. Hyvä. Ja sitten voit vähän pyöritellä hartioita. Laitetaan kuminauha sinne sivuun takaisin ja otetaan hyvä istuma-asento tässä. Tehdään viimetteeksi pientä liikkuvuusharjoittelua, jäähdyttelyä sitten tässä lopuksi. Kädet sinne rennoiksi sivulle heilumaan ja sieltä vuorotahtiin heilautat kättä eteen ja taakse. Anna vähän se selkä kääntyy siinä mukana. Noin. Ja sitten tuot kädet sinne syliin ja sieltä tehdään ympyrää. Kallistutaan eteenpäin ja toiselle sivulle taaksepäin. Hyvä. Ja vaihdetaan suuntaa. Hyvä. Pysäytä liike sinne keskelle. Tuo kädet ristiin tähän rinnan päälle ja käännetään vartaloa. Hidas liike. Hyvä. Pysäytä liike hetkeksi aikaa paikalle ja otetaan polven nosto vielä tähän kierron yhteyteen. Eli käännät vartaloa ja hitaasti nostat polvea sieltä lonkasta ylöspäin. Eli kierto ja polven nosto. Tässä kohtaa me pidetään se selkä ihan suorana, eli me ei koiteta saada sitä kyynärpäätä ja polvea koskettamaan, vaan me tehdään se kiertoliike ja sitten polven nosto samalla siellä puolen, mihin mennään. Hyvä, ja vielä kerran näin. Jätetään sitten kädet sinne syliin, liuutat käsiä eteenpäin ja samalla pyöristät selkää. Kädet pysyy siinä polvien päällä ja me nojataan vähän taaksepäin ja sitten me ojennetaan selkää ja vähän notkistetaan sieltä. Eli kädet pysyy reisien polvien päällä, nojaa taaksepäin, selän pyöristystä ja sitten notkistetaan. Tässä kun notkistat selkää, voit vähän nostaa sitä katsetta sinne yläviistoon. Vielä kerran. Pyöristät selkää. Ja notkistus. Hyvä. Pyöritä hartioita taaksepäin. Sieltä sormet vielä sinne syliin, pumppa syliin tai siihen eteen, sormia suoraksi ja nyrkkiin. Hyvä. Ravisuttelet käsiä, päästät kädet roikkumaan sinne sivulle. Sieltä rutistetaan hartioita korviin ja tiputat alas. Ja rutistus korviin ja tiputus alas. Samanlaiset rutistukset taaksepäin, olkapäitä taaksepäin ja rentoutus. Olkapäitä taaksepäin ja lapaluita rutistaa sinne lähemmäs selkää. Hyvä ja rennoksi.
Ja sitten ravisutellaan käsiä rennoksi, ravisutellaan vähän jalkoja, polvia, ojentelet sieltä. Pumppaan nilkkaa koukkuun ja suoraksi. Näin. Hyvä. Sitten jätetään jalat sinne paikalle, voit vähän taputella reisistä. Siinä tuli valmista meidän 20 minuutin kestoisesta tuolijumpasta. Toivottavasti siitä tuli hyvä vetreä olo sinne kroppaan, semmoinen tunne, että on vähän jotain tehnyt, ei liikaa tule voimia tämä jumppa viemään, vaan tästä on hyvä jatkaa sitten päivää energisempänä eteenpäin. Kiitos taas, kun olit mukana jumppailemassa ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!